Tervetuloa Huittisten Korkeakoskelle. Korkeakosken kylä sijaitsee Huittisten kaupungissa valtatie 2 eteläpuolella Loimijoen itärannalla. Edessä näkyy ohikulkeva Korkeakosken tie. Se on noin 12,6 kilometriä pitkä, alkaen valtatie 2 ja päättyy Palojoella Kukonharjan tiehen. Tielautakunnan rahastonhoitaja Reinhold Erkkilän mukaan tie kulki Lauttakylään ja Palojoelle Korkeakoskelta. Lehti-ilmoituksella 1920-luvulla patisti hän urakoitsijoita työhön ja kuoppien tasoittamiseen. 1930-luvulla tällä paikalla oli vielä kärrypolku. Taustalla näkyy Loimijoki. Loimijoki on noin 114 kilometriä pitkä. Se alkaa Tammelan Pyhäjärvestä, virtaa läpi Forssan, Jokioisten, Ypäjän ja Loimaan. Se laskee Huittisissa Kokemäen jokeen. Korkeusero koko matkalla on noin 54 metriä. Korkeakosken alueella on 7, joidenkin ajatusten mukaan 8 koskea. Koskialueen pituus on noin 2 kilometriä ja pudotus tällä matkalla 10 metriä. Kosket yläjuoksulta alkaen Loimankoski, aika lailla edessä näkyvä Sillankoski, pieni Pajakoski, pohjoisempana Korkeakoski, Opistonkoski, Maurialankoski, Mommolankoski ja Härkälänkoski. Alun perin 1540-luvun maakirjojen mukaan täällä oli 5 taloa, jotka antoivat työtä ja toimeentuloa kyläläisille. Täällä oli Hurri, oli tässä ihan etualalla. Oikealla puolella näkyy Hurrin vanha päärakennus 1800-luvun lopulta ja vasemmalla vanha navettarakennus samoin 1800-luvun loppupuolelta. Suoraan edessä on markkinapaikka ja Praarin talo. Markkinoita Korkeakoskella pidettiin 1700-luvun puolivälin paikkeilla. Vähän kauempana on Knihtin talo ja oikealla puolella kauempana Äyhö ja 5. talo oli Leski, josta ei alkuperäisessä muodossaan enää ole näkyviä merkkejä. Ammattilaiset toivat kyläyhteisöön lämmintä yhteishenkeä. Täällä oli monenmoisia työntaitajia, ammatinharjoittajia, joiden työt sitten ja työtehtävät sitten muuttuivat ja kehittyivät aikojen saatossa. Ammattilaiset, kuten sepät, suutarit, pitokokit, leipurit, keittäjät,
yrittäjät, postinkantajat, puusepät, rakentajat, puutarhurit, monenmoiset ammattilaiset tekivät työtään täällä. Sillankosken kohdalla oli Suittion kauppa 1951-1970 aikana. Fanni ja Martti Suittio pitivät siellä kauppaa ja kyläläiset kävivät siellä ostoksilla. Tämän jälkeen on tullut paljon uutta liiketoimintaa. Maatilat ovat kehittyneet. On rakennettu uutta ja uudenlaista työtä on alettu tehdä. Täällä on Emomylly Oy. Täällä on Huittisten Siirtokuljetus Oy, Potra Oy, Koivurannan tilateurastamo, Faartek Oy, osuuskunta, Loimijokivarren jätevesi-osuuskunta on parantanut kyläyhteisön toimia. Täällä on kyläyhdistys, Korkeakosken seutu ry, joka on lisännyt kylän viihtyisyyttä. Monenmoisia asioita kehittyy ja on tulossa. Vilkasliikenteinen Korkeakosken tie on tässä juuri etualalla, joka sitten aikaisemmin vielä 30-luvulla jatkui tuolla Suittion kaupan tai myöhemmän Suittion kaupan kohdalla kärrypolkuna. Tervetuloa tutustumaan Huittisten Korkeakoskeen.